Kuka oot ja mitä teet? Mä oon Kim Halviala, IT-alan yrittäjä ja päihde- ja sananvapausaktivisti. Normaalitöiden lisäksi tässä viimeiset vuodet pyörittelin Tor-verkossa Sipuli-kanavaa, tämmöistä sananvapauteen ja päihteisiin liittyvää keskustelufoorumia, joka sitten jäi tullin ja viranomaisten hampaisiin ja takavarikoitiin, mutta heitettiin vankilaan ja lykättiin sitten vuoden odottelun jälkeen reilun 3 vuoden tuomio. Mikäs sun mielestä olisi humaani päihdepolitiikka? Mun mielestä päihdepolitiikassa pitäisi mennä ihminen edellä eikä suinkaan rankasut edellä. Ihmiset on käyttänyt päihteitä sen 10 000 vuotta vähintään, taikasieniä ja kannabista jne. Ja mikään kielto ei ole saanut ihmisiä lopettamaan eikä tule saamaankaan. Ja tämä nykyinen kieltolaki niin aiheuttaa vaan turhaa kärsimystä sekä henkistä, fyysistä jne. Että myöskin syrjäytymistä yhteiskunnasta. Niin mun mielestä humaani päihdepolitiikka on semmoista, missä ajatellaan ihmisen etua eikä yritetä leikkiä, että sitä ongelmaa ei ole olemassa tai päihteiden käyttöä ei ole olemassa. Nykypäättäjille niin sellaiset terveiset, että kuunnelkaa kerran rehellisesti asiantuntijoita. Älkääkä vaan toisiaan. Ne asiantuntijat on kaikista mieltä, että nykyinen päihdepolitiikka ei toimi. Ja korjaus ei ole kieltää lisää, vaan päinvastoin vähän avata ruuveja ja höllentää lakeja ja antaa ihmisten periaatteessa päättää omasta kropastaan. Samalla voitaisiin hyvin kerätä verorahoja päihteiden myynnistä ja käyttää ne verorahat sitten ongelmien hoitoon. Eli ihan samalla tavalla kuin tupakan ja alkoholinkin kanssa. Näihin kysymyksiin. Pyöritit verkkosivuja ja hankit itse pienemmän kannatusta. Miksi et olisi rikollinen? Tiedän, että Suomesta löytyy vaikka kuinka moni, jonka mielestä mä oon rikollinen. Muun muassa syyttäjä ja tuomarit, jotka sitten sen tuomion antoi. Tokihan se, että mulla oli hallussa kannabista, niin on rikos Suomen lain mukaan. Siitä nyt olisi käytännössä tullut pieni sakko, eikä suinkaan 3 vuotta. Se, että mä sain sen tuomion Sipuli-kanavan pyörittämisestä, niin kuten nähdään, niin mä istun tässä näin, enkä vankilassa. Eli käräjäoikeus ei uskaltanut laittaa toimeenpanoa sitä tuomiota, kun eivät olleet itsekään varma, että olikohan se nyt sitten rikollista toimintaa vai ei. Eli ennakkotapauksena mennään hovioikeuteen ja todennäköisesti korkeimpaa. Eli tässä menee vuodesta 3 vuoteen ennen kuin oikeastaan tiedetään, että onko mä hirvittävä huumerikollinen vai ihan vaan normaali punahupparinen tallaaja. Miksi vain kannabista, jos tarjolla oli kovempaa kuin Porttiteoriahan ei ole totta. Kannabiksen käyttö ei suinkaan johda vahvempien huumausaineiden käyttöön. Yhtä lailla voisi kysyä, että miksi vaan olutta kuin vodka on tarjolla. Mä en tykkää vodkasta enkä mä tykkään vahvoista ja moni muu on samaa mieltä. Se oli treffipalsta. Eli ei ollut mitään toivoakaan tietää, että kuinka paljon sieltä sitten myyjät myi ja ostajat osti. Että kun mikään viestiliikennekään ei kulkenut mun kautta, niin mä en faktuaalisesti osaa sanoa yhtään mitään. Mielenkiintoinen kysymys, koska kyllä mulle lätkästiin 80 € rikosuhrimaksu. En mä ihan äkkiä näe, että kuka siinä on ollut uhri. Siellä on ollut aikuisia ihmisiä, jotka ovat tehneet, mitä aikuiset ihmiset saa tehdä. Ehkä jonkin mielestä myöskin tai lainkin mielestä asioita, mitä eivät saisi tehdä, mutta kuitenkin aikuisia ihmisiä, jotka päättää itse omasta elämästään. Mä en näe, että siellä on ollut uhreja. Jos ajatellaan perinteisiä uhreja, niin mä yritin mahdollisuuksieni mukaan niin vähentää väkivaltaa ja tuoda sen koko käytön ja asiat niin näkyville kaikkien luottavaksi ilman, että se olisi jossain tuolla piilossa pimeissä nurkissa, että se on niin reväytetty auki koko juttu. Mä olen sitä mieltä, että jokainen päättää omasta kehostaan. Eihän meillä ole itsemurhaakaan kriminalisoitu. Niin miksi ihmeessä joku päihteiden käyttö on kriminalisoitu? Mä ymmärrän kyllä, että päihteiden käyttö, ihan niin kuin joku muukin asia, niin saattaa aiheuttaa harmia muille. Esimerkiksi tämä kovasti väitetään, että päihteiden käyttäjät, huumeiden käyttäjät tekee ryöstöjä ja muita. Sitä varten meillä on rikoslaki, ei me tarvita siihen huumelakia. Meillä on olemassa jo laki, millä me tuomitaan heidät, jos tekevät rikoksia, rötöksiä. Ei siihen tarvita huumelakia, että mun mielestä ihmiset määrää omaa kehoa ja saa tehdä mitä haluaa, mukaan lukien sen itsemurha. Mun mielestä päihdelakeja pitäisi saada mahdollisimman paljon muutettua, koska nykyiset aiheuttaa äärimmäisen paljon harmia sekä käyttäjille että ulkopuolisille.
Ja henkilökohtaisella tasolla mun mielipiteeni niin kannabis paljon alkoholia miedompana niin olisi kansanterveellisesti positiivinen asia, jos osa alkoholikulutuksesta siirtyisi kannabiksen käyttöön. Tokihan se Suomessa menisi sekakäyttöön. Se on siltikin kannabis ja alkoholi sekakäyttönä on parempi kuin alkoholi pelkästään. Verotuloja valtiolle ja vähemmän syrjäytymistä. Eli ei tule näitä surullisen kuuluisia H-merkintöjä kautta potkita pois töistä, koulutuksista jne, mikä on nykypäivän fakta. Se on vaan syvältä suoraan sanottu. Kiitos.